Nyt mä lähden kotiin! Mä lähden kotiin! Tämä meidän eeppinen sotaretkemme on alussa tässä. Niin. Mitä tarkoittaa eeppinen? Minun piti katsoa sivistyssanakirjasta. No mitä se sanoo? Eikö se ollut voitokas? Joku semmonen niinku mahtava voitokas semmonen. Tässä tämä meidän eeppinen ryhmä, etten sanoisi koominen kenties. Niin, olemme täällä Neuvostoliiton aikaisessa hotellissa nyt yöpyneet. Kettunen sinne laittaa vähän uusia pattereita itselleen. Ja siellä näkyy tuolla ulkona, siellä näkyy vuotsit ja gamasit ja muut kuorma-aallot. Ei perkele, ollaanko me sittenkin vielä Suomessa? Ei millään pahalla, mutta näyttää ihan hölmöläisten hommalta. No niin, tähän Pentti jäi vähän kiinni mutaan, niin kysytäänpäs Pentiltä, että mitä nyt tuntuu. Niin. On aika hyvälle. Miltä se tuntuu nyt? En tiedä. Kuiva olo. Täh? Onko kuiva olo? On, nyt on vähän kuiva olo. Toivotaan, että kohta asiaa saadaan korjausta. 2 ajopäivää takana ja 1300 kilometriä. Ja tänään enemmän ja vähemmän vittumasta pätkää suota ja soratietä ja paljon soratietä ja vielä enemmän soratietä. Pölyä aika paljon. Hieno päivä oli, ajettiin Kemihaaran huoltotie läpi. Tosi mahtava pätkä. Jussi vähän mummoili siellä ja keräsi puukkoita ja kaiveli nenänsä. Niin kuin asia kuuluu. Me muut nareskeltiin sitä ojan pohjalla. Hieno päivä oli ja huomenna lähdetään aamusta Venäjän puolelle ennen kuin korjataan tuo Joumiehen mopedi. Karistellaan, ne tippuvat osat pois ja huomenna iltana pitäisi olla apatiikkeellä värivalojen loisteessa. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Meidän tullivirkailija täyttämässä meidän lappuja. Tultiin tämmöisellä hieman. Tie on vähän poikki meiltä, mutta Ville ajaa sitä ohi, pyöritään paki vähän pesua, että Pentti tuossa vähän tuumailee, että nyt mä lähden kotiin! Mä lähden kotiin! Nyt mä lähden kotiin! Mä lähden kotiin! Sieltä olisi pitänyt läpi tulla. Tultiin tosiaan venäläistä Hikewayta, joka on pikkusen niinku aavistuksen surkeeta. Ei joskus 8 kilometriä jää tähtelee. Siis sinne kyllä, minnekin ollaan menossa ja siitä toinen mokoma, mikä on tultu noin 20 kilometriä isolle tielle. Meillä on noin 30 kilometriä isolle tielle. Onko se paljon vai vähän? Vähän. Joo, sinun työkalut mahtuu tuonne mun takalaukkuun, jos haluat laittaa ne niinku pari.
Hyvä on, jos ei apu kelpaa, niin ei sitä anneta jatkossa. Pieni este tuli meidän reitille. Pohjaa ei näy. Onko se silta missä? Onko syvä? No, mitä Ville sanoo? Helvetisti uvetta, mutta katsotaan mennäänkö se nyt sitä yli. Kevennät sä vaan keulaa, vai miten se? Kaasua vaan kato ja pikkusen pienempää pykälää siinä kohti ja kevennät keulaa. Vittu mikä tie! Vapaa. Tippuko keitto? Keittämään rupeaa. Kukas sit? Mennäänkö sitten? Katsotaan, että se Kettunen löytyisi. Menee aika rankaksi tää meidän reitti. Pentti rukoilee aina ennen kuin rupee ajamaan näitä vaativampia kohteita. Minä vettä ja perkeleesti! Ja kova vertaus! Jatkuuko se tie siellä? En tiedä mistä vitusta se on. Miten se Ville täällä? Se laittaa kohden. Siitä linjasta. Ei se miten Ville pitäisi yli. Nuri on varmasti. Silloinko lähettää? Kävelipä tätä toista urraa pitkin. Siinä on kivi siinä lähössä heti. Vetäkö? Miltä se tuntuu? No, aika raskas. Jos se edellinen oli pahin, niin mikähän se tämä nyt sitten on? Kotu. Meidän opas Vova on kotoisin tuolta Petroskoin vierestä semmosesta pienestä kylästä kuin Lievutska. Niin Vova on tullut sieltä meitä opastamaan. Ja meillä on tarkoitus apatiitelle, jos se tuo Vova meidät opastas. Mutta ei tää eksyksissä on housuunsa kenkiin valonnut. Kusi ei lämmitä enää. Mut onneksi tää ei oo päässä enää. Niin. Helvetin enkelit saapuu sieltä.
Onks Apex? Ei. Ei. Mikä tuo viime? Pema. Pari kotaaria ja 1 pemoa. Kato varkuissa ajaa tuo yksi. On nää niitä samoja jätkiä pakko. Matala. Ei meitä muuten. Tullu vaan. Ota miten tuhat pyörä. Pojat on vähän jumissa tuolla. Itekin on kohta varmasti siellä. Erämaa, erämaa, erämaa. Edessä ankara erämaa. Kyydissä rakkauden kerjäläiset kuppi kourassaan. Ollaan tämmössä helvetinmoista laattia. Kauan, ja nyt saavumme risteykseen. Tämä matka on muuttanut meidät, ja se on muuttava edelleen. Kaukana kimmeltää tähti, jota kohti me raahaudutaan. Niin kuin aavikon ahkerat kuoriaiset päivä kerrallaan. Erämaa, erämaa, erämaa. Edessä ankara erämaa. Kyydissä rakkauden kerjäläiset kuppi kourassaan. Erämaa, erämaa, erämaa. Edessä ankara erämaa. Ei palata voi lähtöpisteeseen, eikä jäädä voi makaamaan. Terapeutti piirtää paperin ympyrän. Sano tuolla juokset sinä ja tuossa istuu hän. On ikkunalaudalla kaktus, pölyinen sitkeä. Ja minä kaipaan rakkauden vettä niin, että voisin itkeä. Mutta erämaa, erämaa, erämaa. Edessä ankara erämaa. Kyydissä rakkauden kerjäläiset kuppi kourassaan.